Silmukoita, silmukoita. Eli silmukoita on pari erilaista ja niillä on eri tarkoituksia. Jos meillä on tilanne, jossa me ei tiedetä kuinka monta kierrosta me ollaan tekemässä, niin wild-silmukka on aika kätevä. Wild True tekee kierroksia ikuisesti. Ja sitten me voidaan täällä silmukassa, joka on sisennet tietysti, niin kysellä juttuja ja tehdä mitä tehdä. Jos sana on lopeta, niin silloin me siirrytään breikillä ulos tuosta silmukasta. Muussa tapauksessa tulostetaan tuo sana kertaa 3, eli 3 kertaa sana. Ajetaan fubar, tulee fubar, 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 fu, lopeta, ohjelma loppuu. Kätevää. Samalla tavalla voitais tehdä sitten laitetaan, että meillä on luku 1 on 10, luku 2 on 20. Tehdään while-silmukka, joka kestää niin kauan, että luku 1 on pienempi kuin luku 2 ja että luku 2 on pienempi kuin 100. Tähän voi siis laittaa useamman ehdon. Tulostetaan luku 1 ja luku 2. Luku 1 on luku 1 plus 2. Ja luku 2 on luku 2 plus 1. Nyt jos tämä ohjelma ajetaan, niin se tulostaa nyt nämä numerot, eli toinen lähtee 10 ja toinen lähtee 20. Ja sitten kun päästään siihen tilanteeseen, että joko luku 1 on tai luku niin kauan tehdään, siis kun luku 1 menee luku 2 suuremmaksi, niin silloin ohjelma loppuu, tai luku 2 menee yli tuon satasen. No yli satasen se ei mene, mutta tuossa viimeisellä kierroksella niin luku 2 on 30 ja luku 1 on 30, eli silloin 30 ei enää ole pienempi kuin 30, joten silmukka loppuu. Näitä viimeisiä numeroita ei nyt tulosteta ollenkaan ruudulle, koska tämä kierroksen ajaminen loppuu ennen tuota tulostusta. No, eihän siinä vielä kaikki. Sitten voitaisiin tehdä tietysti, jos meillä on nyt tiedossa jo etukäteen, kuinka monta tai no tehdään tähän nyt vielä sellainen, että tai tehdäänkin for-silmukalla, eli me tiedetään kuinka monta lukua meillä on käytössä. No leikitään, että meillä on nyt vaikka tässä 100 lukua, eli rangella me saadaan määritetty, että meillä on 100 numeroa ja toi i saa nyt joka kierroksella sieltä yhden arvon, eli aloitetaan 0:sta ja mennään 99 viimeistä lukua, eli 100 ei nyt sitten tietysti tässä mukaan tule. No, print i, itse asiassa tulee niin pitkään, että vähennetään se toi 20, niin mahtuu ehkä tuohon ruudullekin. Eli nyt tämä tulostaa nämä luvut 0-19. Jos me halutaan, että tulostaa luvut 1-20, niin silloin laitetaan näin. Eli nyt se tekee listan ykkösestä 20, 21 ei tule mukaan. Ajetaan. Ja tuli ykkösestä 20. No, jos me halutaan tulostaa vaan parilliset luvut,
tarkistetaan, onko toi if i siis jaollinen kahdella, eli mikä on sen kakkosella se jakojäännös. Jos se on nolla, niin silloin kyseessä on parillinen. Nyt jos tämä ajetaan tämä ohjelma, niin se tulostaa ainoastaan parilliset luvut. Hienoa, hienoa. Eli tämä rangen generoi meille listan, ja sitten sieltä listasta otetaan aina yksi alkio, eli lähdetään menee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eteenpäin. No, sieltä listastahan ei ole pakko ottaa tietenkään numeroita, ei ole pakko olla sellainen lista, missä olisi numeroita. Eli aiemminhan on vähän ollut sivuttu sitä lista-asiaa hyvin vähän. Eli tehdään ohjelma, jossa on nyt vaikka ostoslista. Ja se sisältää kolme tuotetta. Se sisältää mangon, banaanin ja vesimeloonin. Tämä lista voidaan tietysti sitten printata esimerkiksi näin tai määrittää näin. Tämä voi olla ihmiselle helpompi hahmottaa, kun ne on tuossa allekkain. Ja nyt for silmukalla tuote in lista print tuote. Eli me saadaan tulostettu tuo meidän lista, joka nyt oli siis nimeltään ostoslista. Niin. Ostoslista, no nyt on typo tarpeeksi. Se tulostaa nyt sen listassa olevat kolme juttua tuossa ulos. No, jatketaan pähkäilyä. Tehdään oppiaineet lista. Ja se sisältää nyt sitten äidinkieli, matematiikka, ruotsi, historia, maantieto. Tollaiset asiat, no oikeastaan niitä aineita olisi nyt enemmän, mutta laitetaan nyt vaan siihen 5 nopeuttaaksemme tätä. Sitten tehdään tyhjä lista, arvosanat. Eli tämä on nyt lista, se määritellään, että se on lista, eli laitetaan hakasulkeet, mutta se on tyhjä. Sitten tehdään for-silmukka, joka käy nämä oppiaineet läpi. Oppiaine, in, oppiaineet. Eli me otetaan sieltä aina yksi oppiaine. Tulostetaan ruudulle, että anna oppiaineen oppiaine arvo sana. Itse asiassa joo. Sitten me laitetaan tänne vielä loppuun, ettei tehdä rivinvaihtoa. Ja arvosana on nyt sitten input. Inputilla kysytään pelkästään, nyt ei pitäisi tulla rivinvaihtoa tuohon, kun tehdään tällä tavalla, katsotaan onnistuuko. Ja nyt sitten tuonne arvosanat listaan lisätään nyt sitten toi vastikään saatu arvosana eli numero. No sehän tietysti täytyisi tosiaan muuttaa intiksi, koska kokonaislukujahan vaan on käytössä näissä arvosanoissa. No nyt se kysyy noille kaikille arvosanat, ja lisätään tuonne arvosanat listaan. Sitten tässä lopuksi me halutaan tulostaa keskiarvo näistä kaikesta. Todistuksesi keskiarvo on. Ja sitten, miten me saataisiin tulostaa, kun me tiedetään, että tuossa listassa on nyt ne arvosanat. No me halutaan niitä arvosanojen summa jakaa tietysti sillä lukumäärällä.
meillä on sum, joka palauttaa ton arvosanojen summan. Ja sitten me voidaan ottaa tota lenillä, kuinka monta arvosanaa siellä on. Ei nyt sinne pilkkua haluttu, vaan jakomerkki. Eli jaetaan noin. No ei ole yhtään tiedä, toimiiko tämä, mutta sehän nähdään ihan kohta. Oppiaine. Anna oppiaineen äidinkieliarvosana 9. Matematiikka 9. Ruotsi 8. Historia 7. Maantieto 10. Todistuksesi keskiarvo on 8,6. Taitaa vastata aika hyvin sitä, mitä haluttiin. Laitetaanpa uudestaan. Arvosana 9, 5, 4, 6, 10, 6,8. No joo, eiköhän se sieltä. Se oli vähän nyt sitten huonompi. Nythän meillä tässä tää tulostui tää oppiaine isolla kirjaimella, eli sinne tuli äidinkieli nuo isolla, kun ne on tonne laitettu isolla. Vähän pystytään laittamaan ne sitten tuolla lowerilla pieneksi, näin ikkästä. Nyt aloitettiin kolmosesta, mutta sehän oli aika jännä, koska ihan kolmosesta oikeasti tässä pystyy aloittamaan. No ei se mitään. Joo, tossa tulostettiin tuo todistuksen keskiarvo. Sitten tehdään vielä force-ilmukka ion int, eiku in, range. Vitoseen 5 noita tuolla oli, noita arvosanoja sitten printataan. Oppiaine i, kaksoispiste. No itse asiassa tuohon laitetaan plussalla tuo kaksoispiste ja nyt pompitaan ihan omiaan. Sitten tuohon pilkulla arvosana i. Katsotaan mitä nyt sitten tapahtuu. Äidinkielen arvosana 7, matematiikka 10, ruotsi 10, historia 10, maantieto 10. No sitten hajotti ihan totaalisesti. Type error int, object is not subscriptable. Niin, no siis arvosanat ja oppiaineethan täällä piti lukea. Typoillaan. 7, 10, 10, 10. 10. Eli nyt keskiarvo oli 9,4, äidinkieli oli 7, matematiikka oli 10, YMS. Tulostettiin ne tuohon allekkain se listan systeemit. Siis listanhan voi tietysti tulostaa ihan, jos me tänne alkuun halutaan tuossa tulostaa suoraan, niin siis mikään ei estä tekemästä näin. Mutta tämä nyt näyttää vähän rumalle, kun se tulostaa tällaisen listan vaan tuohon. Tämähän näyttää nyt paljon kauniimmalle. Semmottinen, eli tässä me opittiin nyt pikaisesti käyttämään for and while-silmukoita ja sitten myös listoihin lukemaan tavaraa käyttäjältä ja parsimaan niitä myös irti. Tämä oli tällainen setti.